Moi! Nytten mä teen tän Q&A. Kysymyksiä ei tullut hirveästi, mutta niin. Olikohan niitä 7 vai mikä se oli, mutta kuitenkin. Niin, mun nyt piti tehdä se sen takia, koska siitä on kuukausi aikaa, kun mä oon tehnyt se, joten kyllä mennä videoon. No niin. Elikkä nyt sitten etsitään täältä se Q&A. Elikkä sokitään vähän tää kone mukaan. No niin, siihen. No niin, elikkä ooks homo? Valitettavasti en. Ooks homo? En. Millä kuvaat? Välillä puhelimella. Lempienergiajuoma. En tiedä, varmaan EDC, missä se punaisella se ED. Oot siellä homo? En ole. Mitä? Miss asut? Mä asun siis Lappeenrannassa, tarkemmin Lauritsalassa, mut joo. Mutta kans se, että miksi mun näihin kommentteihin tulee kauhea paskamyr. Oot se homo? Ooks homo? Oot se homo? Oot se homo? Oot se homo? Eikä se nyt oo päivänselvää, en ole homo. Mut kuitenkin oot sä homo. Onko? Oot sä homo? Häh? Kuitenkin. Joo, mukavaa.